Jaskavaa voin suositella teollisuuden aloille, jossa on lavaustoimintoja ja pakkausautomaatioratkaisuja etsitään. Ja erityisesti jos tarvii kappaleen käsittelyä muokata, kappaleen koko muuttuu, niin siinä kyllä Jaskava on toimiva ratkaisu. No, meillä on ensimmäiset Jaskava-robotit tullut 90-luvulla ja silloin Jaskava tunnettiin Motomannina ja nykyäänkin kun on Jaskava, niin voisi sanoa, että vuosittain on ollut projekteja. Stera-konsernin yhteistyö Jaskavan kanssa alkoi jo 80-luvun loppupuolella, kun yksiköihin, mitkä nykyään kuuluu Stera-konserniin, hankittiin silloin Motoman robotteja eri käyttötarkoituksiin. No, Jaskava-apua tarvittiin meillä tuossa pakkaus- ja täyttöautomaatiolaitteen lavapurkuaseman laitevalmistaja ja integraattorina. Sitten vielä valmistettiin semmoinen laitekokonaisuus, jossa meidän pakkauskoko voi muuttua ja sitten Jaskavan ratkaisu niin onnistuu siihen sit vastaamaan, et ei tarvita kalliita laitemuutoksia taas sitä myöten. Meillä on paljon semmoisia fyysisesti raskaita työvaiheita, niin pystytään niitä robotin kanssa ratkaisemaan. Et sitä toistetaan samaa työvaihetta useita kertoja. Ennen kuin sitä on tehty, niin siinä on ollut jokaisessa työvaiheessa operaattori ja jopa niin, että ne työvaiheet on tehty eri puolilla hallia, eli silloin siihen on tullut myös kuljetustakin. Nyt tämän myötä niin pystytään kappaleen valmiusasteet lisäämään merkittävästi. Kipukohdat oli sellaisia, että tarvittiin tämmöistä kustannustehokasta kapasiteetin kasvattamista ja Jaskava on toimittanut meille tänne Paimion tehtaalle särmässolujen robotit ja muihin yksiköihin muun muassa hitsaussolujen sekä pursotiivistyssolujen robotit. Ja Paimion nämä hyvin palvelleet Motoman robotit särmässoluihin korvattiin 22-23 vuonna yhteensä 3 kappaletta. Heidän kanssa on helppo päästä alkuun sen projektin kanssa. Jos me mietitään vaikka jotain, että voitaisiinko tätä robotisoida, niin saadaan tosi nopeasti se, että tiedetään, että voidaanko lähteä etenemään. Meilläkin on kuitenkin alalla paljon säädöksiä ja rajoituksia, mutta onnistuttiin Jaskavan kanssa rakentamaan toimiva ratkaisu niiden ympärille. Osto- ja käyttöönottoprosessi Jaskavan kanssa sujuu todella hyvin, koska meillä on siellä tuttu myyjä, joka tuntee meidän tarpeet. Sitten tämä itse käyttöönottoprosessi hoituu todella ammattimaisesti. Jaskavan projektin hallinta on erittäin hyvällä tasolla. Erityisesti tykkään siitä, että he tiedottavat hyvin projektin aikana eri vaiheissa, miten projekti etenee. Ja sitten itse käyttöönottotapahtuma loppukoulutuksineen ja dokumentteineen meni täysin aikataulun mukaisesti. Se on ollut ilo huomata, että on todella ammattitaitoiset projekti-insinöörit, ketkä vetää projekteja, niin ei ole kyllä ongelmat jäänyt ratkaisematta. Nyt kun meillä on 3 robottisolua, särmäyssolua, meillä on kaikissa samanlaiset robotit, jolloin meidän tuotteita voidaan siirtää robotilta toiselle saumattomasti ja vaivattomasti. Eli joustavuus ja skaalattavuus on parantunut merkittävästi. Jaskavan ratkaisu on vähentänyt meidän tuotantolinjan pullonkauloja ja tuotantopysähdyksiä, niin saatu tehostettu sillä meidän tuotantolinjaa. Jaskavan vahvuudet on ehdottomasti tuotteen laadussa ja käyttövarmuudessa. Lisäksi huoltopalvelut ovat erinomaisella tasolla. Heillä on ammattimainen ja pätevä henkilöstö ja vasteajat tarvittaessa ovat todella lyhyet. Heiltä varmasti löytyy ratkaisu automatisoinnin haasteisiin ja jos ei löydy, niin kokemukseni perusteella voi sanoa, että se yhdessä löydetään sitten.